ulos. Ruttu lähdääkö? Häntä heilu, Ruttu, heiluta häntää. Ruttu, häntä heiluu. Niin, häntä heiluu. Huomenta kaikki. Siinä on jo aamun ekat juomat. Iso Issi on lähtevä ulos nyt tässä saatana tästä pöhönästä herää millään muu. Mut Ruttu jo lähtee. Lähetään Ruttu, lähtee. Ruttu, nyt mennään. Eikö? Mennään. Lähetään ulos. Nyt kun sä kasat nuo matot. Niin. Lähetään Ruttu ulos. Tu. Tule jo. Lähet. Mennään ulos. Lasse tulee perässä justiin. Maton kasa ja Ruttu. Ai ai ai. Miksi pitää kasata nää? Ai ai ai. Joo, vittu mikä olotila. Onko siellä juonut muutakin kuin kaljaa? Tule tissi vaan viski vedettäjille. Seuraavaksi. Nyt lähdetään Ulitsalle, kun tää lintujen visely aamukonserttua. Tää huomenta vaan kaikille ihmisille. Murmelelle ja muskoille ja ihan kaikille. Siinä on Lassan aamujuoma.